Mä menen jokin kaupaan, 3-4 vartia tulee mun perässä. Miks pelkäätte mua niin paljon? Tuolta. Niin? Täällä. Perus. No, onks sulla mitä kommentti vai? Onks sulla mitä kommentti? Millä jäv in the building? Pa! Wagwan, mä teen sulle tushkeissi sun vaatteet kaikki, fam. Pussi on, fam. Tää on hyvä mies, mut tää on vittu äpärä äijä. Sä näet tää video mun MS. Kaikki Suomi näkee sun. Mikä julkis? Kato sun kaljo pää, fam. Bitch ass nigga. Julkis. Bitch ass. Noin huorit, mä haluaisin ostaa alkoholia. Ne ei myydänyt meille, koska me oltiin 3 kaveri. Yksi ei tulenut sisälle, sen takia sille ei ollut henkäri. Ja sitten mä tästä äijästä video toi kaljupaa. Se sanoi, joo, musta tulee feimi, kun sä laitat muut MS. Mä sanon, turpas kiinni, vittu kaljupää äpärä, skinnari. Mennään ryyppä!